Tässä videossa kerron, miten rakensin maalämmön liuospiirin liitännän maakylmälle. Maalämmön rakentamisesta on oma video ja syksyllä 2016 tein videon maalämmön ja kylmän kokemuksesta. Siinä on kaukosäätö. Pannaanpa virta päälle. Ilmantuloaukko avautuu. Ja alkoi ilmaa tulla. Ja nyt on kaikkein suurin virtaus käynnissä. Sammutetaan laite. Läppä sulkeutuu. Katsotaan laitetta vähän takapäin. Tämä on ihan uusi laite, mutta se on ollut asennettuna ja niin kuin näkyy, niin siinä on putket katkaistu tuolta. Ja se on ollut liitäntä koneen vasemmalta puolelta. Nyt minun pitää kääntää nämä putket tänne, koska meiltä se lähtö ja tulo on täältä oikealta puolelta. Siinä on 2 kuparista putkea tälle vedelle, joka sitten kaivoissakin kiertää, ja sitten on putki sille kondenssiovedelle, joka tulee, kun sillä tehdään kylmää. Ja tämä vesi johdetaan sitten ulos. Tässä sisäyksikkö sisältä. Rakentelu lähtee tästä ryhmästä, jota käytin täytettäessä järjestelmää täyttöyksikkönä. Nyt siitä ylöspäin vien kupariputkella sisätiloihin, johonka sitten tulee normaali ilmalämpöpumpun sisäyksikkö. Tässä on niitä osia, joita tässä työssä tarvitsen. Kupariputket vielä puuttuvat. Nyt pitää tehdä 3 reikää täältä alakerrasta tuonne olohuoneen puolelle, josta saadaan sitten putket ja sähköjohto tuonne sisäyksikköön. Ja nyt täytyy porata sen verran tuonne ylös koloa, ettei tarvitse porata ylöspäin kovin vino. Ja ei kun poraamaan. Tänään ilmeisesti hankin viimeiset osat tuohon maakylmän projekteihin, ja tämä viimeinen liitin, jonka tarvitsen, niin on hyvin mielenkiintoinen. Tämä on pieni kuin mikä, mutta sisäyksikössä pitää 6 millin kupariputki liittää 10 millin, ja siihen ei löytynyt liitintä, jolla sen olisi voinut tehdä, ja sen sijaan sain tällaiset niin kuin 3 yhdistelmän, ja näiden yhteishinta oli 29 €, ja kun punnitsen ne painoi 72 grammaa, eli siinä tulee messikin kilohinnaksi 402 €, eli aika hyvin on messinkin jalostettu. Olen tuossa maalämpöprojektissa tehnyt jo aika monta kierreliitosta, ja nyt on ilmeisesti tähän maakylmä liittyvän viimeinen liitos, ja ajattelin sitä vähän näyttää, jos on ainakin nuorempia henkilöitä, jotka eivät ole nähnyt. Tässä nyt on jo valmiina tuollaista pientä karheutta, mutta niissä kun ei sitä ole, niin tällaisella rautasahan terällä olen siihen vähän karhentanut, jotta se
villakarva ei sitten lähde siinä pyörimään. Näihin laitetaan tällaista karvaa. On tietenkin olemassa muoviakin, mutta minusta ainakin tämä on parempaa. Ja tietenkin pitäisi tähän mahdollisimman tasaisesti levittää. Nyt tietenkin eri henkilöt saattavat levittää tätä eri suuntaan, mutta olen tottunut, että se lähtisi tuolta päästä ja menisi ihan kierteiden mukana. Ja sen jälkeen, kun ne karvat on siihen laitettu, niin siihen pannaan tällaista putkikittiä vielä päälle, joka sitten tiivistää sen. Noin. Ja sitten ei muuta, ton toisen mä laitin jo aikaisemmin ton pienemmän, että tässä on tää isompi ja sitten vaan kierretään tämä tohon ja otetaan vähän sitten työkaluja avuksi, niin eiköhän se siitä sitten ala mennä. No niin, vaikka se siinä karvaa aika lailla tuli, niin silti se menee melkein loppuun asti. Se ei nyt ole niin kauhean nätin näköinen, mutta mä yleensä vähän sitä fiksaan tossa vielä, niin sit se on kivamman näköisempi. No nyt se on vähän paremman näköisempi, vaikka ei sitä siellä kukaan katsele. Nyt on niin hienot järjestelyt, että pitäisiköhän tälle hakea patentti tai katsoisiko, että tämä on tätä tekemäni elektroniikkakomponenttitaidetta. Tarkoituksena on täyttää tämä sisäyksikkö ja myös sitten pystyputket, jotta sinne ei jäisi ilmaa, kun tämän liittää tähän jo ilmattuun maaliuosverkkoon. Eli nyt täytän tämän sitten nesteellä. Kauhean hitaasti se menee. No nyt pitäisi aika lähellä täynnä olla, eikä sinne niin paljon mennytkään, koska nyt vedenpinta on tuossa ja tuossa se oli ja mä olen siitä sitten jo osan sylkenyt poiskin, koska se ei kunnolla oikein mennyt. Eli mun piti oikeastaan täältä aina, kun mä sain ton täyteen, niin piti täältä aina imeä ja imin sitä jonkun verran. Nyt pitää sanoa, että tää ei ollut sitä liuosta, vaan tää on tää pieni määrä nyt sitten vettä. Ja toisaalta taas sitten niin tuli tällainen fysikaalinen ilmiö, että vaikka täältä saa tämän tavallaan täyteen, niin se ei täältä tulekaan. Eli ilmeisesti se on jostain pintajännityksestä nyt sit siellä kennossa kiinni. Eli piti täältä puhaltaa niin paljon, että sai tämän nousemaan ja silloin panna se kiinni. Ja sitten taas pikkuhiljaa ujuttaa täältä vettä, että sai tämän täyteen ja sen kiinni. Mutta nyt sen pitäisi olla aika lailla täys, eli ilmat pois. Ja tänne sitä sitten lähdetään asentamaan. Tänne on jo tuo pohja pantu kiinni. Ja myös kouru on siellä paikoillaan ja myös on reiät tehty lattiaan.
Ja siitä se sitten alkaa. Ja sitten täältä putkea vaan ylös. Putket asennettuina. Pystyputket täytin myös vedellä ja siihen sitten menikin melkein se pullon loppu. Putkissa kevyt lämpöeriste. Tässä sitten on asennus valmiina. Nyt tulisi hyvin maakylmää, kun maaliivoksen lämpötila on -2 astetta.